Tilas, salaatin. Oi, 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 sori, se oli mun vahinko, mä korvaisin teille, oikein. Oikein, mä hyvitänkin teille. Hei, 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 jätkät, mikäs tää? Männin käpy! Oi, hyvä ihmetys, ja mun lämpi ruokaa. Herkullista. Oi, mä sanoisin. Aukasta. Mutta kyllähän tää riittää kaikille, vaan ottakaa nyt. Kyllähän tästä hyviä, eikö? Bon appetitta! Mä pääsin just hauttiin. Älä välitä, Brad. Pidetään vähän hauskaa. Oi, älä mä nyt kehästää mua. Mä haluan elää. Päästä irti. Toi on ihan naurettavaa. Me otetaan meidän karvanen maalitauhu ja häivytään, jos sopii. Vaikka pelastuisit tänään, käy huomenna huonosti. Mä ottaisin mieluummin huomiseen, okei? Kuule, voidaan taitaa niskas niin, ette tule mitään. Kävistö. Hetkinen, luulin sarvikuonoja kasvissyöjiksi. Hyvä pointti. Hiljaa. Kuka sanoi, että me aiotaan syödä se? No niin, siirry. En pidä eläimistä, jotka tappaa huvikseen. Turha meille valittaa. Valita mulle. Hyvä on. Jos jompikumpi teistä hyppää ton vajoaman yli, saatte laiskiaisen. Siinä kuulitte! Askelkin tänne päin, niin sattuu! Kävi hämäystä vai? Joo, hämäystä. Kimppuun! Sulla on kauniit silmät. Pois mun naamalta. Vau, mä jäs jää. Me oltais loistun pari. Valitaanko yhdessä etelää? Hyvä, joo. Hyppää vaan selkään ja ota rennosti. Oikeesti? Ei. Eiks me etelää? Vaidaan maisemaan. Eiks vietti vielä? Kuulostaaks sä yhtään tutulta? Ei oikein, hei. Hyvä on. Kiitoksia märjää. Tykyy jättiläisnäätä. Odotas, kun päästään alas.